No niin, hei, nyt tää rupee, mä toivon, että tää kohta. Oikeasti tämä kohta onnistuu. Kukaan ei usko enää, mutta... Huh? Mutta... Moi! Moi, moi on kiitos, meillä on alkoholia. Ai, kamala, mikä alku. Ensimmäinen insalive ja tällainen shokki. Mutta täällä ollaan ja ihanaa, että tänne jäi ihmisiä. Täällä oli tosi paljon, kun aloitettiin ja ehkä tulee takaisin ja toivottavasti tulee, koska nyt päästään viimein aloittamaan siitä, mistä piti jo vartti sitten tai jotakin vastaavaa. Oi, että se oli tiukkaa. No niin. Mutta siis en tiedä mikä oli, mutta siis se mulla ei todella toiminut puhelimessa. Mä ajattelin, että mä en vaan osaa. Mutta ei ollut siitä, että sieltä siis puuttui ne, mitä olisi pitänyt päästä klikkailemaan, niin sellaisia ei ollut ollenkaan niitä ikoneita. Mutta se Joo. siitä selittelystä. Nyt ollaan täällä. Nyt on kaikki ikonit ja arvaa mitä. No, hei. Ah. Luojan kiitos. Onnea romaanista tämä läpinäkyvä sydän Katja. Kiitos. Kippis. Kiitos. Tämä on ihana asia, koska minulta jäi nyt live-julkkarit pitämättä syistä, jotka kaikki tietää. Mutta silti on aina sellainen olo, että jos ei ole niin kuin tavallaan julkisesti jollain rituaalilla juhlinut, niin se ei ole ihan todellista, vaikka kirja on siis ollut ulkona ja kauan ja vaikka mitä. Mutta sen takia tämä on tosi ihanaa. Miten tämä nyt kirja on ulkona, niin minkälainen alku sulla on ollut? Ainakin tänne ulospäin näyttää kyllä varsin mainiolta, että sehän on suorastaan lähtenyt lentoon. Tosi hyvältä näyttää kaikki ja ihanalta. Joo. Se minkälainen se lähtö on ollut sille romaanille? Kyllä se oli mun mielestä tosi hyvä. Siis lukijat on ollut tosi aktiivisia ja mä oon saanut hirveästi palautetta ja mikä on ollut tosi ihanaa. Ja mikä on somessa mun mielestä tosi arvokasta on se, kun ihmiset poimii kirjasta sitaatteja, niin seurata sitä, että miten, mitä kukakin kokee niin kuin läheiseksi tai merkittäväksi. Ne on melkein kaikki eri. Et mä en tiedä, onko tullut ehkä yksi tai kaksi samaa sitaattipoimintaa ja on ollut siis kymmeniä tai en tiedä kuinka paljon on ollut niitä postauksia, niin kaikki poimii sieltä eri asian, joka on merkittävä. Ja se on musta ihan hirveän ihanaa ja mielenkiintoista. Tämä todella kestää lukemista tämä kirja. Mä siis ihmettelin sitä, kun mä luin toista kertaa tätä keskustelua varten, että miten ihmeessä sä oot kirjoittanut tämän kirjan. Tämä on mielettömän kaunis. Mä sanoisin väärin, että miten ihme. Siten, että mulla tuli sellainen olo, että miten tämmöinen voi ikinä valmistua, kun tämä on niin ehyt ja kaunis, joka ikinen kappale ja kieli jotenkin niin kuin... Tämä on niin kuin joku koru, sellainen valtavan kuvallista kieltä ja varsinkin elokuvallista kieltä. Täällä on ihan lukuisia paikkoja, mistä ottaa sitaatteja. Joo, se oli mä tein sitä siis todella kauan, että tämä on ollut ihan hirveän pitkän prosessin päätös ja senkin takia tosi merkittävä. Mä oon kirjoittanut tätä siis 8 vuotta ja kyllä mä oon tehnyt siinä välissä kaikkea muutakin. Mutta mä oon kantanut tavallaan sitä keskeeräisyyden taakkaa. Niin meidän ammatissahan niin kun ei kestä, ellei kestä sitä keskeeräisyyttä. Mutta tämän tapauksessa se oli mulla aika niin kun tosi pitkä. Mä ajattelin jossain vaiheessa, että tämä ei koskaan valmistu. Että tästä voi tulla mun niin kun se teos, joka jää kesken, joka jää pöytälaatikkoon ja se ei ikinä niin kun löydä muotoa. Ja sen takia on vähän ironista, että siitä loppujen lopuksi tuli sellainen, jonka muoto on kauhean kompakti ja sellainen niin kuin, tavallaan vähän sellainen niin kuin kassakaappi-tyyppinen muoto. Mun mies sanoi luettuaan se, että tämän muoto on sellainen kuin kassakaappi. Mutta mutta se tuntuu... Mä en koskaan tiedä. Voi tuntua siltä, että tällaisesta repaleesta tule koskaan mitään ja sitten se lopputulos on kassakaappi. Näin se vaan menee. Aivan, siis aivan pommin varma. Mistään ei pääse sisään. Joka ikinen niin kuin
kohtaus ja kulma on niin tiukkaan hiottu, että sinne ei vaan niin kuin mistään kulmasta voi päästä. Mun mielestä se näkyy se aika, minkä sä oot tähän laittanut. Nyt mennään tähän julkkariasiaan, koska mulla on sulle julkkarilahja, jonka mä oon luvannut nyt, että se kaikki tätä niin paljon. Näyttää. Ja tähän liittyy sellainen kertomus, että mä ostin tämän sulle, ja sitten mä olin kauhean innoissani tästä. Sitten yhtäkkiä sä aloit niin kuin storeihin laittaa sun julkkarilahjoja, ja sitten mä tajusin, kuinka huono tää on ja nöyryttävä, ja mä en missään nimestä ikinä tuputtaa sulle lähettämään. Joten nyt on hyvä hetki totta kai kaikkien nähden. Tämä mun alolahja näyttää. Mä aloitan tällä, mikä vähemmän olo. Sitten kun mä lähetän tämän, niin sä saat tällaisen kortin. Voi pohjoinen ystävä. Ystävyyteen. Kortissa kirjoitukset, ne laitetaan aina ihan viimeiseksi. Siellä ei vielä lue mitään. Nyt sen ololahja tulee. Se ei ole runoa, eikä se ole mikään laulu, eikä mitään sellaista, niin kuin sä olit olettanut, vaan... Niin, näit mä vähän. Ooo, tollanen kauneussauva. Se on kauneus. Kauneussauva, ihana. Kauneussauva, mitä sinä sanot, niin se on ilman muuta kauneussauva. Siis tämä on, sä hierot tällä kasvoja. Joo. Ja me oltiin Mainuudossa residenssissä, kun eräs kuuluisa suomalainen laulaja niin esitteli tällaista kasvojen hierontalaitetta. Ja se oli täsmälleen samanlainen, ja siinä oli tässä kohtaa ruusukvartsia. Tämä on nyt marmoria. Marmoria. Musta marmoria. Mutta me molemmat silloin suunniteltiin, että pitää päästä hieromaan kasvoja kauneussauvalla. Tämä on niin erotisoitumaan tämä haastattelu tässä vaiheessa. Se sopii ihan hyvin ainakin rakkausteemaan, mikäli ne nyt toisiinsa liittyy. Mm. Mutta tämä on siis ihana, mä odotan tätä tosi paljon. Mä puren kauheasti yöllä hampait yhteen ja mulla on poskilihakset kuin majavalla, sanoo mun hammaslääkäri. Niin mä oletan, että toi auttaa myöskin sellaiseen. Ja mä olin siis ihan varma, että se on runo tai laulu. Niin onkin aika ihanaa. Nekin olisi ollut ihanat, mutta ihanaa, että se on esine. Mä arvostan esinettä. Totta, ja ymmärrän kyllä. Hei, mennään tähän teokseen. Musta olisi ihanaa, jos sä lukisit jonkun pätkän tähän alkuun, koska se on se kieli sellainen, että sitä jää kaipaamaan sen jälkeen, kun tämän kirjan kanssa on ollut. Niin minkä kohdan sä oot valinnut? Mä luen tällaisen kohdan, missä tämä Beata, tämä nuori hankolainen nainen, ja sitten hänen salainen rakastetunsa venäläinen sotavanki Ivan, vihdoinkin saa tai niin kuin pääsee sen tilanteeseen, että ne pystyy olemaan yhdessä niin kuin hetken rauhassa. Se on siis kielletty rakkaustarina tosi monella tasolla. Että ihan niin kuin lain tasolla se on maanpetos ja niin kuin vankeusrangaistuksen uhka liittyy siihen koko ajan niin kuin vähintään läpi tämän kirjan. Ja sitten tietysti se on niin kuin moraalisesti todella ongelmallinen, kun se niin kun on rakkaussuhden verivihollisen kanssa ja he hyvin vähän pystyvät viettämään tietenkin aikaa yhdessä ja ne on aina kai sattumanvaraisia ne kohtaamiset. Niin tämä on sellainen hetki, jolloin Beata on ostanut pikkuveljelleen sängyn ja sitä sänkyä on määrätty sit hänen avukseen kantamaan sattumoisiin nimenomaan Ivan. Ja sitten he lepää siitä kantamisesta niin kuin rasittuneena ja ponnistuksesta rasittuneena hetken yhdellä metsätiellä. Ja siihen, laittaa valot. Läsäiköhän mä käyn laittaa valot, että näkyy paremmin. Joo, ensäiköhän mä luen sillä aikaa. Jäimme kahden. Ympärillä oli hiljaista. Vain satama kalkatti kauempana ja hengitti rautakeuhkoillaan. Pihlajan kukat olivat suuria kuin kukkakaalit, ja juhannusruusut tuoksuivat hullun lailla. Ivan, sanoi, ja sinä katsoit minuun. Tunnetko, miten ihanasti ruusut tuoksuvat, kysyin, vaikka tiesin, että et ymmärtäisi. Kallistit päätäsi kuin kuullaksesi tarkemmin, muistatko? Ruusut, minä toistin, ruusut tuoksuvat. Ja silloin hymyilit. Nyökkäsit ja sanoit, ruusa. Oli pakko katsoa poispäin, sillä minua alkoi itkettää.
Tätäkään en yrittäisi selittää kenellekään muulle kuin sinulle, mutta tuntui siltä, kuin minua olisi lopultakin ymmärretty. Kuin olisin koko elämäni koettanut saada kerrotuksi jotakin hirvittävän tärkeää, aivan yksinkertaista, mutta samalla käsittämättömän monimutkaista. Olin yrittänyt ja yrittänyt, eikä kukaan ollut ymmärtänyt, ennen kuin nyt. Kiitos. Toi on ihan mielettömän kohta, koska siinä se yhteys syntyy tämän Beatan ja Iivanin välille. Ja puhutaan kohta yhteydestä lisää. Voitko sä kertoa tämän romaanin niin kuin kehyksen niille, jotka sitä ei ole lukenut? Jos on sellaisia seuraajia, jotka ei ole lukenut tätä romaania, niin mistä tämä romaani kertoo? Ennen kuin me lähdetään siihen Beatan ja Iivanin yhteyteen, niin mikä se kehyskertomus on? Mulla on sellainen pelko, että mä kerron sen väärin. Tai totta kai mä voin yrittää kertoa. Ei, siis, ei tota, alkaa kotiin paluulla. Kerro vaan sää, mutta alkaa kotiin paluulla ja kerro. Joo. Se alkaa tosiaan, tämä nuoren Beatan perhe palaa takaisin Hankoon, mistä ne on lähtenyt silloin, kun Hanko luovutettiin Neuvostoliiton vuokra-alueeksi alun perin 30 vuodeksi talvisodan jälkeen. Ja se kutistui 8 vuodeksi, jonka jälkeen hankolaiset pääsi palaamaan sinne, kun neuvostoliittolaiset sotilaat sieltä tavallaan niin kuin varkain lähtivät. Ja Beata palaa tähän musertuneeseen kotikaupunkiinsa ja löytää sen muuttuneena myös sillä tavalla, että sinne on pystytetty 2 sotavankileiriä, jossa on näitä venäläisiä sotilaita. Ja hän yhden näistä sotilaista tapaa takapihallaan, kun Ivan on etsimässä siellä ruokaa. Ja syntyy tällainen salamarakkaus Beatan mielessä ja sydämessä. Ja sitten tässä romaanissa seurataan sitä rakkauden etenemistä ja sellaisen niin kuin reaalitasolla sen etenemistä ja sitten myöskin sitä, että minkälainen rakkaus se on, että onko se todellinen, onko se molemminpuolinen, voiko rakastaa ihmistä, jonka kanssa ei ole yhtään ainutta niin kuin samaa sanaa, kun ei puhuta samaa kieltä. Ja sitten on vielä tämä niin kuin vihollisuus, verivihollisuusaspekti. Niin tätä se romaani seuraa niin kuin 2 vuotta. Toisen maailmansodan päättymistä ja ainakin siihen asti, kun Suomi ja Neuvostoliitto teki rauhansopimuksen. Tällä päähenkilöllä Beatalla ja rakkautensa kohteella Ivanilla ei ole yhteistä kieltä, mutta silti he jakavat 3 sanaa tämän tarinan aikana. Ja ruusu on yksi niistä ja muut sitten ovat leipä ja moi. Ai morjens. Jotenkin. Morjens, niin on. Morjens. Joo. Ja siinä kaikki. Ja mun mielestä siinä on jotakin hyytävää, että yhteys syntyy, vaikka ei ole yhteistä kieltä. Ja että se näiden 2 ihmisen oleminen ja katseet ja joku siellä kielen alla, joku semmoinen esitietoinen, vaistomainen, intuitiivinen tunnistamisen kokemus. Koska tuo, minkä sä luit, niin siinä on jotain sellaista, mulla tulee mieleen, niin mun elämässä ainakin ollut joitakin tunnistamisen kokemuksia, että astuu jonkun talon eteeseen ja tietää, että tämä tulee olemaan mulle tärkeä paikka. Mä haluan tulla tänne aina. Totta kai ihmisen tunnistaa samalla tavalla. Tai sitten voi olla sellainen tunnistamisen hetki ihmisen kanssa, että milloin se tulee tai mikä se on. Mutta tuossa se on se tunnistaminen ja yhteys ja se, että se ei perustu kieleen. Paradoksaalista. Joo. Mä oon itse kokenut kyllä sen niin kuin rakastumisen ensisilmäyksellä ja se on aina hazardiin. Mistä sitä ikinä tietää, mikä peto se toinen on? Eihän se on niin kuin, eihän sitä voi luottaa siihen. Tai se on tavallaan just se kysymys tässä romaanissakin, että voiko luottaa vai ei. Ja tavallaan mitä tapahtuu, jos luottaa. Mutta sitten mä ajattelen sitäkin, että tässä romaanissa on tosi paljon kyse, niin kun tässä on vastavoimina tavallaan, jos oikein niin kun yksinkertaistetaan, niin viha ja rakkaus. Ja se sota on tavallaan se niin kun äärimmäisen vihan niin kun iso metafora.
Ja sit rakkaus ilmenee kauhean eri muodoissaan niin kun erilaisissa suhteissa, mutta se on tavallaan se niin kun pieni, mutta tosi voimakas vastavoima sille valtavalle vihan metaforalle. Ja mua jotenkin kiinnostaa ja ihan hirveästi lohduttaa se, että kun mä oon lukenut paljon vanhojen hankolaisten muisteloita ja muistelmia sieltä sota-ajalta, niin siellä tulee jatkuvasti esille se, että vaikka niin kun Neuvostoliittoon suhtauduttiin tosi vihamielisesti ja isona vihallisena ja on aina suhtauduttu siellä ja hekin on niin kun isosta vihasta lähtien ja sitä ennenkin on niin kun tasaisin väliajoin joutunut pakenemaan venäläisten valtausta ja hyökkäyksiä, niin siitä huolimatta jatkuvasti niistä tarinoista käy ilmi se, että kun katsotaan ihmissilmiin, niin kuin silmästä silmään, niin tällaiset asiat kuin, niin kuin vanha vihollisuus ja muu katoaa kokonaan. Et silloin näkee vain sen ihmisen, joka siellä niin kuin silmien takana on. Ja silloin kohdataan niin kuin ihminen ihmisenä ja tavallaan tasaverosina ihan riippumatta siitä niin kuin kielestä ja taustasta ja muusta. Ja sitten mitä tulee siihen niin kuin tuntemiseen ilman kieltä, niin esimerkiksi lapsensaan tuntee todella hyvin kauan ennen kuin se puhuu sanakaan. Et ei, no joo, hirveän hyvä rinnastus. Joo, ei siinä niin kuin ole joo, ja se joku voi olla tuttu. Niin. Niin sen tuntee, sen niin kuin näkee kehosta, pelkästään kehon elekielestä, tai että esimerkiksi kun on katsonut omia lapsia, ja sitten kun hakee isän luota, ja ne on vaikka pieniä, ja sitten ajattelee, että 10 minuuttia, niin tuosta ihmisestä paljastuu, että mikä sitä vaivaa, ja ei mene kuin 3 minuuttia. Mutta jotenkin se on ihmiseen kirjoitettu se, mitä hän kantaa mukanaan, mutta silti se irrationaalisuus, millä Beata rakastuu, ja sitten kun sä puhut luottamuksesta ja siitä niinku äkkisyvästä rakastumisesta, niin se tekee tästä just mielettömän hienon kirjan. Se mun mielestä se niinku järjenvastainen rakastuminen, mutta myös ne valtavat kontrastit, joihin sä viittaat, niinku sotaa näyttämänä, niin tässähän on valtavan niinku jatkuvasti sekä niin kuin kielen tasolla, että kuvan tasolla, että asetelmien tasolla niin kuin tosi isoja kontrasteja teoksessa. Joo. Että, sä oot puhunut itse vihan perinnöstä. Niin, se on tavallaan just se vihan perintö on se, niin kuin, se on tavallaan se, meillä suomalaisilla on usein aika niin kuin monimutkainen suhde Venäjään. Ja niin kuin vaikka meidän sukupolven aikana esimerkiksi ei ole, tai siis mun sukupolven aikana saati niin kuin myöhempien, niin ei ole niin kuin sinä aikana tapahtunut sellaista, minkä pitäisi tukea sitä millään, mutta se on jotenkin semmoinen niin kuin lähes atavistinen suomalaisessa niin kuin kulttuurissa, en sano, että perimässä, mutta kulttuuriset tyyliin, että jos kuuluu taivaalta se niin kuin epätavallisen kova ääni, niin aika monelle tulee mieleen, että Venäjä, se on kauheata, mutta se on usein näin. Ja tämä on tavallaan, no se on niinku pelon perintö, se on vähän eri asia. Mutta sitten kun se pelon perintö tavallaan konkretisoituu, että jotakin tapahtuu, niin kuin Beatan aikakaudella tapahtuu, niin se muuttuukin vihan perinnöksi. Että se on mun mielestä sellainen niinku tavallaan sen perinnön kaari. Mutta sitten mä ajattelen siitä niin kuin sodasta myöskin, että se on myös niin kuin metafora. Mä oon kyllä käsitellyt sitä niin kuin hyvin konkreettisesti ja arkipäiväisesti tuossa, että millaista elämä oli silloin. Mutta et siitä huolimatta niin kuin mä ajattelen, että se on myös niin kuin ylipäänsä sellaisen niin kuin vihan ja sen niin kuin avoimen aggression tavallaan semmoinen niin kuin tiivistymä. Tai sellainen, että se on myös metaforinen asia esimerkiksi meidän aikakaudelle. Saanko lukea, Katja? Mä oon kerännyt jonkun verran tuhon kuvia tästä teoksesta, koska se on niin herkullisia tuhon kuvia. Ensinnäkin sen alle on pakko sanoa tuohon, mitä sä äsken sanoit, niin
niin Helsingin Sanomien kritiikissä Antti Majander kertoi, että tässä teoksessa rakkaus on yhteiskunnallinen aihe. Se oli mun mielestä niin ihanasti sanottu. Ja palataan siihen rakkauden yhteiskunnallisuuteen vielä tämän jälkeen. Mutta jonkun verran tuhon kuvia, koska ne on niin herkullisia, että mä jäin siis suoraan sanottuna niin kuin jankkaan näitä tykönä, niin sekä ensimmäisellä että toisella lukukerralla. Ja nytkin mä halusin tuoda tähän keskusteluun näitä sun ihania sanojasi. Eli täällä valittuja tuhon kuvia. Ensimmäinen menee näin. Puhutaan siis rakastetusta, jolle romaanista puhutaan. Romaani rakentuu sillä tavoin, että on sinä, joka on rakastettu, jolle puhutaan. Ja rakastettu on siis sotavanki Ivan. Heititte lähtiessänne kaivoihin kissan ja koiran raatoja. Yrititte tehdä elämästämme niin hankalaa kuin suinkin ja onnistuitte siinä. Sitten on tällainen. Kun minulle kerrottiin, että Hanko on vuokrattu teille, sota oli jo jatkunut 105 päivää ja te olitte pommittaneet kaupungin säpäleiksi. Tämä on ihana tämä seuraava kuva. Tämä oli mun niin kuin suosikkeja. Tässä kuvataan, kuinka hylätään koti ja olohuoneen tavarat siirtyy ulkosalle. Tämä on aivan mielettömän hieno kuva. Huonekalut vietiin Tammisaaren puolelle hankeen seisomaan. Ihmisten olohuoneet muuttivat taivasalle. Keinutuolit, rottiinkisohvat ja kaappikellot. Kultapalmujen kapeat lehdet liikkuivat pakkasessa hitaasti kuin unessa. Vielä yksi. Ja jota mä en niin kuin voinut sietää, kun aina kun eläinten tuskaan, sama se, että ihmisiä kuolee sodassa hirveästi, mutta sitten kun kuolee hevonen ja se jäätyy, ja sen jäätynyt ruho makaa kaviot ojossa pitkin tienvarsia. Toki sitä ennen on kuvattu siis, että te olitte ihan henkilökohtaisesti räjäyttäneet kaupungintalon ja vesitornin ja ampuneet hevoset, jotka olivat tällä tavalla sitten makaamassa pitkin tienvarsia. Tässä puhutaan rakastetulle. Oi kuinka hän on kiva poika. Niin. Ihana. Niin. Tämä on just se, että tiedettiin, että kaikki tämä oli tehty. Mutta Beatalla on sellainen isä, joka niin kuin tavallaan näkee asioiden molemmat puolet, että sillä on niin kuin tavallaan syntymälahjanaan sellainen, että se katsoo tiskin molemmilta puolilta. Ja pystyi Beatalle esimerkiksi sanomaan monesta asiasta, että itse asiassa että me tehtiin noille sama. Ja siinä ei ollut kyse hevosten ampumisesta, vaan niin kuin lähinnä siitä, että miten ne talot otettiin vastaan, jotka venäläisille siirrettiin ja muuta. Mutta et Beatalla on, hänellä on onneksi valmiiksi jo niin kuin se näkemys, että asiat ei ole niin kuin yksipuolisia ja että sodassa ei tavallaan ole hyvää ja pahaa sinänsä, että se riippuu ihan siitä, että miltä puolelta katsoo. Mutta tietysti on eri asia puhua tavallaan sellaisesta, että ymmärtää ja näkee monipuolisesti, kuin se, että rakastuu ihmiseen, joka, että miten voi niinku syrjäyttää nämä tosiasiat. Niin. Se on ihan käsittämätöntä ja totta kai se tekee tästä vaan kiinnostavampaa. Niin. Ja tavallaan varmasti sekin, että se on kiellettyä se rakastuminen, koska toinen on niin kyseenalainen, niin eikö se voi myös jotenkin olla sellainen kutsuva tai jotenkin kiihottavakin asia? Ja varmasti on. Ja Beata on, mulla on aina näitä tällaisia niin kuin avoimesti tosi anarkistisia naishahmoja ja se, oletan, että se johtuu siitä. Se on niin kuin mulle terapiaa, koska mun oma anarkia ja vastarinta on tosi hiljasta, että mun anarkia on lähinnä sellaista, että jos mä pysyn ihan hiljaa, niin kukaan ei huomaa, että mä teen just mitä mua huvittaa, että tää on niinku se mun kapinan muoto, että mä saan musta on ihanaa kirjoittaa sellaisesta niin kuin huomattavasti rohkeammasta anarkiasta ja sellaisesta niin kuin aktiivisesta vastarinnasta ja niin kuin hanttiin panemisesta. Mistä tämä tulee, tämä Beatan uskomaton niin kuin luottamus rakkauteen? Siis hänhän on, mähän kerroin aikaisemmin tuossa meidän live-samplessa, että
Että mä oon ajatellut tätä Beatan rakkauspotentiaalia, että hän on täynnä rakkautta ja hän on niin kuin jotenkin, mä ajattelen rakkauden potentiaalina sitä, että on niin kuin sisäisesti jotenkin pystyy luomaan uskomattoman niin kuin hulpeat puitteet sille, mitä toivoo ja uskoo niin kuin tarvitsevansa. Ja hän tietää tarvitsevansa rakkautta ja varsinkin Ivanin, eikä kyseenalaista sitä ollenkaan. Ja hän on aivan uskomattoman luja siinä rakkaudessa. Mun mielestä se ei ole rakkauden kaipuuta, vaan se on hänen rakkauttaan, joka toteutuu siinä. Mistä se lujuus tulee? Kun siellä on vielä sellainen kohtakin, joka mua niin kuin vaivasi, että kun tällaisia naisia tosiaan en mä ole lukenutkaan kovin montaa, joka sanoo, että sen sijaan, että vähättelisi itseään tai kyseenalaista se oman arvonsa rakastamisen arvosena, niin hän siellä miettii, että tuskinpa Ivan saa hänestä tarpeekseen noin vaan. Että siellä se varmaan oottelee, että ei ole mahdollista, että se saisi tarpeekseen. Mistä sille tulee tämä vahvuus? Niin, mä en tiedä. Beatassa on myös sellainen, että sillä on aika vähän salaisuuksia myös, sillä on salaisuuksia paljonkin niin kuin ulkomaailmalta, mutta sillä on itseltään aika vähän salaisuuksia. Että sehän sanoo esimerkiksi siellä yhdessä kohdassa, että kun hän tajus, että sota on tuonut hänelle tämän rakkauden, niin hänelle on ihan samantekevää, että onko sota vai ei. Että niin kun ihmisiä kuolee ja niin kun kaupunki tuhoutuu, mutta se on ihan yhdentekevää, koska minä olen maailman tärkein ihminen. Ja se on ihan hirveä lause, siis todella kauhea. Että oikein niin kun... Joo, mä pysähdyin silleen, että lukiko tätä oikeasti. Joo, ja mullakin oikein niin kun meni hartia. Tämä on vielä noin. Niin, mullakin meni oikein siinä kuin hartiat kysyyn, kun mä kirjoitin näin kauhean lauseen. Minä olen maailman tärkein ihminen, mutta sitten mä ajattelen myöskin, että sit kun tulee tosi tilanne, nyt niin kuin sodassa esimerkiksi monikin tilanne, niin toihan on se, mitä useimmat ihmiset kuitenkin niin kuin kokee, vaikka se ei koskaan saisi verbaalista muotoa ja sitä ei koskaan tunnustettaisi missään tai kyettäisi edes ajattelemaan, mutta toiminnan tasolla sit kun pitää valita, niin aika usein se on kuitenkin se, että mitä se käytös kertoo. Et Beatalla tavallaan se ei niin kun, sillä ei ole kovin pulerattu kuva itsestään. Et se tietää aika tarkkaan, mihin se pystyy ja mihin ei. Et se on ehkä osa sellaista voimaa. Ja sitten siinä on myöskin se, että silloin hänellä on omasta mielestään hyvin vähän myöskään menetettävää. Että hänellä on menetettävänä kyllä se lapsi, hänellähän on lapsi, avioton lapsi, ja siitä johtuu se hänen ulkopuolisuutensa siitä yhteisöstä ja se kokemus, että hän ei ole arvostettu ja että hän pidetään niin kuin vähän tärähtäneenä, jos hän kertoisi, miltä hänestä tuntuu, niin kaikki ajattelisivat, että hän on ihan hullu. Se on kyllä kauhean yleinen kokemus, että musta tuntuu, että tosi monilla on se kokemus elämästä. Että jos kertoisi, mitä oikeasti ajattelee, niin pidettäisiin ihan sekopäänä. Mutta ehkä se kokemus, että ei ole hirveästi, ei ole esimerkiksi asemaa, mitä voisi menettää, kun ei ole mitään asemaa. Niin sellainen tekee ehkä uhkarohkeaksi tai rohkeaksi, miten sen niin kuin ajattelee. Ja sitten siinä on jotenkin sellainen piirre, joka on myös mun mielestä vähän niin kuin ehkä, tai mikä on helposti pelottava, hänellä on sellainen valtava antautumisen kyky, ja sellainen täydellinen antautuminenhan on, se on aika pelottavaa, ei pelkästään se, että itse tekisi niin, mutta että näkisi, että joku muu tekee, tavallaan antautuu sulle täydellisesti. Mitä sä tarkoitat? Musta olisi hieno kuulla, mitä sä tarkoitat tuolla täydellisellä antautumisella, että mitä se tarkoittaa sulle? Mitä sä tarkoitat sillä? No Beatan tapauksessa se tarkoittaa niin kuin ihan myöskin sitä, että ota mun elämäni käsissä ja tee sillä niin kuin mitä haluat. Että kun hän käy kuitenkin siellä, niin kuin hän tekee erilaisia laittomuuksia niin kuin aiheuttaakseen Ivanille hyvää, niin jos hän siitä kärryäisi, niin hänen elämänsä kävisi tosi huonosti ja hän on vaaras monta kertaa. Mutta sitten niin kuin muuten, jos ei nyt ajatella niin kuin sitä puolta, vaan enemmän sellaista niin kuin emotionaalista puolta, niin varmaan tarkoitan just sitä, että, niin kuin, että avautuu täysin
että niin kuin tavallaan luovuttaa koko itsensä niin kuin paljaana toisen niin kuin arviolle ja sille, että mitä sen jälkeen tapahtuu. Ja ylipäänsä, vaikkei siitä seuraisi mikään arviokaan, mutta et vaan niin kuin paljastaa itsensä kokonaan, niin se on aika hurja teko. Niin, ja se on toi, mitä sä kerrot, niin koko tämä romanin joka ikinen lause ja rakenne ja tarina puoltaa sitä. Et mun mielestä tässä kirjassa on yksi hienoimpia asioita on se, että Beata kertoo itsensä tälle rakastetulleen joka ikisellä rivillä ja puhuttelee sinua ja teitä. Teillähän tarkoittaa niin kuin, sortajaa ja sodan toista osapuolta, mutta sinullahan tarkoittaa Iivania. Ja nyt sä sanoit äsken, Katja, että vahvuus tulee siitä, ettei ole salaisuuksia. Ja sitten tuosta antautumisesta sä sanoit, että se on sitä, että avautuu täysin. Molemmissa näistä on kyse kertomisesta. Ja tämä romaanihan niinku on sitä, että nyt aion kertoa sinulle itseni. Nyt tässä on muuten aivan ihana sitaatti, joka mun täytyy tähän aion kertoa sinulle itseni kohtaan lukea tästä teoksesta. Se menee näin. Matkan varrella kerron sinulle itsestäni kaiken, pienet ja suuret asiat. Vihdoinkin siihen on aika, eikä kukaan keskeytä meitä. Kuiskaan sinulle kaikki salaisuuteni ja niin monta muistoa ja unta kuin ikinä pystyn. Tahdon, että tunnet minut läpikotaisin, etuperin ja takaperin ja keskeltä kaikkein parhaiten. Niin, se on aika hurja lupaus, kyllä. Ja niin kuin, mä ajattelin sitä, että olisi hurjaa myöskin ottaa vastaan sellaista. Että se ei varmaan voisi toteutua kuin ihan ääritilanteessa, missä hekin on tässä nyt romaanin koko sen ajan. Mitä siinä kerrotaan, niin he on ääritilanteessa, että se ei varmaan muuten voisi onnistua. Mutta mä oon ajatellut kyllä, että se niin kun, tavallaan se tää kansi on musta ihan fantastinen. Että se on niin kun, se tietyllä tavalla niin kun, se täydellinen antautuminen tulee jo tässä. Tämä kuvasarja on itse asiassa, sitä ei kyllä mun mielestä huomaa tässä niin kun, lopputuloksessa, mutta tämä on sellainen niin kun, levitaatiokuvasarja, että tässä ollaan niin kuin jossain tilassa ja niin kuin kaarella niin kuin leijutaan ilmassa levitoimassa, mutta tässä on jotenkin se niin kuin se täydellinen antautuminen ja niin kuin se surmanloikka rakkauteen, minkä hän tekee niin kuin välittämättä mistään mitään. Joo, se on ihmeellistä. Se on ihmeellistä se hänen surmanloikkansa. Ja sitten Beatan niin kun se elämäntilanne on se, että siirtymävaihe elämässä, sitten paluumuutto kotiin, joka on miehityksen jälkeen siinäkin se mieletön niin kun sekä kuvastona, tarinana ja taas symbolisina elementteinä se, että sun koti on ollut miehitetty. Ja sitten Beat alkaa kertoa itselleen tarinaa, että sinähän täällä nukuit näillä lakanoilla. Se olit sinä, joka olit tässä. Että se sellainen niin kuin kohta elämässä, jossa tavallaan kaikki on luotava uusiksi. Ja hän kertoo useaan otteeseen sitä omaa ulkopuolisuuttaan ja yksinäisyyttään. Niin se voi jotenkin altistaa ehkä tämän kaltaiselle surmanloikalle sitten. Niin. Rakkaudessa. Joo, ehdottomasti. Ja jotenkin niin kun, siinä on kuitenkin, niin kun se rakkaustarina on niin mahdoton, niin se kohtaaminen on niin hirveän vaikeaa ja mahdotonta oikein. Mistään ei voi haaveillakaan. Ja kun niin kun tosiasiat on, mitä on, niin se jotenkin tapahtuu tosi paljon, se on se niin kuin Beatan subjektiivisessa ajassa, että se sodan
sodan tapahtumat on, mitkä on, ja ne tapahtuu, kun tapahtuu, mutta et se tapahtuu tavallaan se niin kuin elämä ja kaikki oleelliset asiat tapahtuu siellä niin kuin Beatan subjektiivisessa ajassa, ja se ajan kokemus on täysin, niin kuin, se muovautuu sen mukaan, että näkeekö hän Ivanin vai eikö näe, ja niin kuin, mitä sitten tapahtuu pitkiä aikoja, että he näe ollenkaan. Ja Beata elää semmoisessa niin kuin täydellisessä tietämättömyydessä. Itse asiassa se niin kuin muistutti mua tässä kirjoittaessa varsinkin viimeiset 2 vuotta ihan hirveästi tota korona-aikaa, kun eka kertaa elin itsekin sellaisessa tilanteessa, että tajusin kauhean konkreettisesti, että kukaan ei oikeasti tiedä yhtään mitään. Kellä ei ole hajuakaan, mitä tapahtuu, ja tässä yritetään vaan jollain tavalla niin kuin nyt arvailla, että mitä ehkä tapahtuu ja mitä ehkä kannattaisi tehdä, ja sitten 2 kuukauden päästä ehkä huomata, että oli todella huono valinta, että tätä ei olisi ikinä pitänyt tehdä, mutta kukaan ei tiennyt, kellä ei ollut hajuakaan. Mä olin varmaan joku siis tyyliin 40-vuotias, kun mulle tuli yhtäkkiä semmoinen, mä rupesin yhtäkkiä näkemään sellaisen niin kuin ajan monikerroksisuuden, että kun mä kävelin kadulla, niin mä tajusin koko ajan, että 1800-luvulla täällä kuului sellaisia ääniä, ja 40-luvulla niin kun korot oli sellaisia, että niistä kuului toisenlainen ääni kuin sitten taas 60-luvun koroista, ja niin kun, tavallaan ne niin kun ajan eri kerrokset yhtäkkiä niin kun oli hirveän konkreettisesti läsnä, ja se oli tavallaan, sen takia mä oon kirjoittanut menneisyydestä, että mä en ole sinänsä kiinnostunut menneisyydestä yksin niin kuin ollenkaan sinänsä niin kuin sotana tai historiana tai menneisyytenä, että mulla se on aina niin kuin tavallaan se liukuu tälleen niin kuin nykyhetken kanssa, vaikka siis tässä ei ole esimerkiksi muita aikatasoja kuin se niin kuin sota-aika, mutta se miten mä jotenkin se tulee enemmän sen niin kuin naisen kokemuksen kautta, että miltä elämä tuntuu ja millaista elämä on ja millainen se elämän millainen kokemus elämä on, niin siitä tulee se niin kuin yhtäaikaisuuden niin kuin ajatus. Joo, mä saan kiinni tuosta, mitä sä kerrot, ja toi naisen kokemus ja subjektiivinen aika on minusta hirveän tärkeitä asioita sekä tässä kirjassa, mutta noin ylipäätään. Jotenkin. Ja sitten se, että mä en ole ollut, niin kun, mulla ei ole ollut sillä historiallisiin romaaneihin sillä tavalla kosketuspinta, että mä en lue niitä sillä tavalla niin kun historiallisten tapahtumien kautta. Ja mulla on aina se, niin kun se subjektiivinen kokemus ja tunne ja semmoinen niin kun psykologinen näkökulma kiinnostaa. Tämä oli niin kun sellainen kirja, joka mut nappasi ehkä just sen takia, että mä olen ensinnäkin määritellyt rakkauden uudelleen viime kesänä sen jälkeen, kun luin Don DeLillon Valkoisen kohinan, jossa kerrotaan, että he rakastettunsa kanssa kertovat toisilleen kaiken. Sitten mä ajattelin, että mäkin haluan tällaisen rakkauden, missä kerrotaan toisillemme kaikki. Ja sitten mä luin tämän sun kirjan, niin voit kuvitella, kuinka, niin kuin, kuinka surulliseksi tulin, kun sain lukea sellaisesta rakkaudesta, jossa kerrotaan toiselle ihan kaikki. Jostain syystä musta tuli kauhean surullinen muuten, kun mä olin lukenut. Mitä sanoit? Ja muutenkin sanoit, että niin kuin rakkaus... Avaisin musta surua. Niin. Mä olin hirveän surullinen. Joo. Ja sitten mä ajattelin, että mä astuin jonkun surusuoneen päälle, kun mä luin tän, että varmaan joku siellä... Varmaan se sota ja sitten se Beatan yksinäisyys. Ja sitten mä jotenkin myös samastun hirveän paljon sellaiseen ihmiseen, joka kuvittelee itselleen rakkauden. Ja mulla oli tosi hieno keskustelu yhden ystävän kanssa tästä teoksesta, ja hän sitten sen keskustelun aikana paljasti itsestään, että hänen elämänsä tärkeimmät rakkaudet on ollut fiktiiviset. Hän on kuvitellut niin kuin itselleen rakkauksia, ja mun mielestä se oli ihan mielettömän tärkeä havainto itsestä. Ja totta kai, niin kuin, että kuinka meidän elämän niin kuin keskeisimmät suhteet ja rakkaudet, että kuinka paljon niissä sitten on kuvittelua. Niin totta kai niissäkin on sitä mielikuvitusta ja kuvittelua. Että eihän se niin kuin ole poissuljettu, että mitä enemmän me ollaan tekemisissä toistemme kanssa, niin se maailma astuu näyttämölle. Mutta sitten jotenkin se, että just tässä teoksessa on tilaa sille, niin kuin, että keksii toisen
niin kuin itsensä sisällä ja saa vihdoin puhua sillä tavalla, kun on aina halunnut. Ja yksi ainoa sana, tämä ruusa, niin avaa sen yhteyden. Ja sitten se on mun mielestä ihan mielettömän hieno se kohta, että kun tämä ihminen katsoo häneen ja sanoo sen ruusa, niin sitten Beata kääntää päänsä pois ja häntä itkettää, koska vihdoin häntä ymmärretään täysin. Mm. Hän on odottanut tätä, että hän saa tämän. Ja voi että, kun se mun mielestä tuossa on jotakin sellaista todellista, että noin se menee. Että ei me voi niin kuin, tavallaan, mä rakastan kaikkea, mikä ei toimi niin kuin logiikan tai järjen mukaan tässä kirjassa. Että kun sä käännyit mua kohti ja sanoit sen, niin mä tajusin, että me ymmärretään toisiamme. Vaikka eihän ne ymmärrä juuri laisinkaan toisiaan. Niin, tai se ei tiedä. Mutta on kysynyt moni, että niin kuin, tapahtuiko nämä oikeasti ja niin kuin, oliko se molemmin puolista se rakkaus, että rakastiko Ivan Beataa myöskin tai samalla tavalla, tai niin kuin, että oliko se todellista ja eihän mä tiedä, oliko. Että ei mulla ole siitä tavallaan yhtään sen enempää varmuutta kuin kenelläkään muullakaan. Että mä toivon, että oli ja ajattelen, että oli, mutta sitten kyllä mä myöskin ajattelen, Beatahan on myöskään realisti. Että samaan aikaan, kun se on tosi, niin kuin just, niin kuin hän sanoi, että hänen siskolla ei ole yhtään mielikuvitusta, että se on kaikki hänellä, että sen takia hänen siskon vasten on niin ihana nojata. Ja niin kuin hänen kannattaa nojata, jos nojaa mielellään oviin tai ikkunoihin tai niin kuin pelkkään ilmaan. Ja se on ihan totta. Mutta se on samaan aikaan tosi realisti, että niin kuin, kun häneltä kysytään, että uskotko, että Ivan on sulle uskollinen, kun se lähtee pitkäksi aikaa pois Hangosta ja todennäköisesti jonnekin maalaistaloon, missä syntyi paljon suhteita, että niin kun on paljon lapsia syntynyt näistä suhteista, ja jotka on sitten niin kun myöhemmin jäljittänyt isänsä suku Venäjältä. Mutta kun Beatalta kysytään tätä, niin hän sanoi, että en mä usko. Ja sitten kysytään, että mikset? Ja hän vastaa, että ei silloin ole mitään. Että kyllä se varmaan yrittää saada kaiken, mitä se saa. Tai yrittää saada kaiken, mitä se voi. Että se on näin realisti kuitenkin kaikesta siitä niin kuin kuvittelusta ja tavallaan semmoisesta niin kuin hurjuudesta tai sellaisesta huolimatta. Ja se tapa, millä kuvataan maanpetosta tässä teoksessa, että niin kuin olisi palatsi ja vankityrmä yhtä aikaa. Että maanpetos on niin hirveä sana, kuin olisi vankityrmä ja palatsi yhtä aikaa. Niin sitten ajattelin, että se on aika hyvä ilmaisu myös tällaiselle rakkaudelle, joka toteutuu kaipauksena ja unelmina ja sellaisina rakkauden potentiaalina. Mä oon itse kirjoittanut rakkauden potentiaalista yhdessä romaanissa näin, että se on kuin odotushuone tai eteinen. Että siellä ei tapahdu mitään, mutta siellä istuskellaan odottelemassa. Ja että se on kauhean hyvä, varsinkin naiselle, koska siinä aikana, kun istuskelee odottelemassa, että rakkaus lopulta joskus vihdoin tulee ja lunastaa kaikki ne odotukset, niin siinä aikana jää valtava määrä elintilaa niin kuin elää ja itseään varten, varsinkin naisena. Ja että ainakin mun elämässä kaikki fiktiiviset rakkaudet, niin kyllä ne on puoltaneet paikkansa. Ne on ollut tosi tärkeitä siinäkin mielessä, että on päässyt ihmisenä johonkin paikkaan, koska on ollut se elämisen tila. Ja sitten vielä se upea, täydellinen, totta kai se on täydellinen rakkaus, kun se on fiktiivinen. Niin, ja sitten niin kuin sanoit, niin kaikki rakkaudethan osittain on. Että se on niin. Se kysymys, että kuinka todellista, kuinka todellinen kukaan ihminen on siinä mielessä, että niin kuin oikeasti tietäisi, millaisia ne on. Ja ihmiset ei ole muuttumattomia, ne, niin kuin niiden olemus vaihtelee koko ajan ja niiden tunteet vaihtuu koko ajan, että me ei olla niin kuin ollenkaan niin tavallaan sellaisia muotoon vangittuja tai ei vangittujakaan, vaan niin selkeitä ja jotenkin lopullisia missään asiassa kuin mitä me toivottaisiin, että toiset varsinkin on niin kuin muut. Että niissä ei olisi mitään sellaista niin kuin rajojen tai niin kuin muodon muutosta, mutta et sitähän on ihan koko ajan, että et sit jos ajattelee tarpeeksi
tavallaan silleen, niin kun menee tarpeeksi syvälle siihen tuntemisen kysymykseen, että tunnenko mä ton ihmisen ja niin kun, mitä mä siinä rakastan, niin on, se vastaus muuttuu koko ajan. Et siinä mielessä, niin kun, siinäkin mielessä Beata on realisti, että hän tajuaa senkin ja myöntää sen. Et, Se oli ihanasti sanottu, tai tunnenko mä ton ihmisen ja mitä mä siinä rakastan. Mutta onhan se rakkaus sellainen, niin kun, kyllä mä ajattelen, että tollaisessa niin kun, nimenomaan vihan maailmassa, ja en mä tiedä, mulla on sellainen kokemus, että me eletään sellaisessa nytkin, niin kun, mä en tiedä johtuuko se niin kun mun iästä vai johtuuko se siitä, että maailma on oikeasti muuttunut tosi paljon siitä, kun mä olin vaikka 20, en mä kokenut silloin, kun mä olin 20, että mä elän vihan maailmassa, mutta ehkä mä elin silloinkin, mä en vaan niin kuin tajunnut sitä, että se nuoruus suojasi mua. Nuoruushan suojaa niin kuin tosi monelta asialta. Jotenkin niin kuin nuoret, vaikka ne on niin herkki, niin ne on samalla tosi kova sydämisiä tietyllä tavalla. Ja ne pystyvät katsoa jotain niin kuin aivan järkyttävää väkivaltaa ilman, että niin kuin vahingoittuu siitä juurikaan, toisin kuin tällaiset monikäiset. Mutta mulla on sellainen kokemus, että mä elän vihan maailmassa ja se on hirvittävän raskas kokemus. Ja kyllä mä, niin kun, sitä ei aina oikein itsekään tiedä, mitä uskoo ja ajattelee ennen kuin kirjoittaa kirjan. Sitten voi lukea sen kirjan ja ajatella, että ai, tämä on mun maailmankuva, okei. Okay. ja mulla on vähän silleen, että mä oon tajunnut kirjoittaessani tuon kirjan niin kun loppuun. En puhu siitä alkuvaiheesta, mutta kun mä oon kirjoittanut sen loppuun, niin näköjään mä ajattelen, että rakkaus on niin kun, ehkä se on oljenkorsi, mutta se on kuitenkin ainoa asia, millä niin kun voi pelastua. Ja mä en puhu pelkästään niin kun naisen ja miehen tai naisen ja naisen miehen niin kun kahden ihmisen välisestä niin kun rakkaudesta ja erottisesta rakkaudesta ja sellaisesta, vaan niin kun ylipäänsä siitä niin kun rakkauden kokemuksesta, mikä tulee, kun katsoo toista ihmistä suoraan silmiin, ja siitä katoaa se, siitä katoaa historia ja katoaa niin kuin teot ja katoaa kaikki, paitsi sen niin kuin ihmisen sielu, jonka kuvittelee siinä, ja ehkä se on kuvittelu, mutta siitä huolimatta siinä tapahtuu rakkauden kokemus. Just tämä on tapahtunut silloin sodan aikana, kun niin kuin vihollisleiristä tultiin pyytämään ruokaa, eikä voi olla antamatta, koska ihmiselle voi olla antamatta ruokaa, kun se katsoo sua silmiä ja pyytää sitä. Tuosta tulee mieleen, mitä sä kerroit, niin myös se, että rakkaussuhteen sisälläkin, sit kun päästään todella rakkauteen kiinni, niin siellä voi syntyä kaikenlaisia valta-asetelmia ja leirejä niin kuin kahden ihmisen välille, että nuo asetelmat voi myös siirtyä niin kuin, mitkä on yhteiskunnallisia, niin kuvattuna tuossa teoksessa, että ne voi olla kahden ihmisen välillä. Joo, ja mä huomannut, että jokaisessa rakkaudessa on niin kuin portinvartijana lohikäärme. Että jotenkin ne menneet synnit on kohdattava aina uudelleen, ennen kuin pääsee sinne rakkauden luolaan taas takaisin. Mm. Jostain syystä se lohikäärme vaan on aina siinä portilla vartiossa. Joo, ja se on jännä. Mä heti, niin kun mä tajun ihan täsmälleen, mitä sä tarkoitat, kun sä sanot, että rakkaus on surua. Ja onhan siitä iloakin ja niin kun paljonkin, tai niin kun ainakin onnea. Mutta kyllä tässä romaanissakin, niin kyllä melkein kaikki rakkaudet on, niin kun, niistä aiheutuu aika paljon surua. Mutta kyllä sitten taas, mä oon itse ajatellut, että on kauhean surullinen kirja, ja mä itkin sitä itse tosi pitkään vielä sen jälkeen, kun se oli valmiskin. Mä itkin joka päivä, kun se suretti mua niin paljon. Nyt mä oon lopettanut sen. Mulla on tullut uusia suruja, mä en sure enää tota. Nyt mä suren muuta. Mutta sitten mulle sanoi, mun balettitunnilla yksi vanhempi rouva sanoi, että kaikki sanoo, että se on niin surullinen kirja, mutta ei se mun mielestä ollut surullinen ollenkaan. Että sehän oli valtavan voimakas nainen. Että se oli niin kuin sellainen pikku lintu, joka jaksaa kyllä lentää Afrikkaa. Että, joo, että se niin kuin näyttää pieneltä ja näyttää heikolta ja niin kuin
että onpa kamalan niin kuin surullista, mutta silloin kaikki taito ja voima päästä Afrikkaan asti. Niin sekin on tavallaan totta. Se on ihan mielettömän kaunista sanottu. Tiedätkö, meillä on mennyt jonkun verran jo aikaa. No niin, sitten. Ja mä olin vähän sillä kannalla, että meidän kohta lopetella. Joo, tehdään niin. Mutta mä haluaisin tähän loppuun lukea yhden pienen pätkän vielä, joka on mulle kauhean tärkeä, koska siellä on yksi todella hieno ajatus. Joo. Lue. Lukea tähän lue. Okei. Okay. Tämä menee hirveän kauniisti kaikkea sitä vasten, mitä sä oot puhunut. Tässä Beata puhuu Iivanille ja hän kertoo siitä rakkaudesta, jota on elänyt Iivania vastaan. Se menee näin. Sinä olet pyytänyt minulta leipää. Olet kantanut kotiini sängyn ja koskettanut hameeni helmaa. Olet odottanut leirin pihalla, kenties minua, kenties tupakkaa. Olet tullut perässäni metsään kolmesti, et muuta. Kaiken muun minä olen päätellyt tai kuvitellut. Olet pohjannut paljon saappaita. Ehkä et oletkaan ammatiltasi opettaja, vaan suutari. Luultavasti et ole kotoisin Odessasta. Ukrainalainen sinä saatat olla, mutta et välttämättä. Väsyttää kamalasti, tekisi mieli antaa periksi. Silmät painuvat väkisin kiinni ja näen heti unen riekaleita, ohi ajelehtiviä roskia. Sitten väännän silmät taas väkisin auki. Vähän aikaa sitten taivas katosi, noin vain. Pimeässä on helppo uskoa, että kaikki muukin on kadonnut. Mitään ei ole olemassa, minuakaan. Olen omaa mielikuvitustani, aivan kuten sinäkin. Mun mielestä tuohon ajatukseen on ihana lopettaa. Hitto, jos sen sisäistäisi, niin olisi vähemmän sotia ja rakkausongelmia. Olen omaa mielikuvitustani, aivan kuten sinäkin. Ihan mieletön lause. Kiitos, Esti. Olipa ihanaa jakaa tämä ja kaikkien kanssa, jotka tätä oli kuuntelemassa. Oli tosi arvokasta, että tulitte ja kuulitte ja olitte täällä. Nyt mä oon saanut rituaalini, niin nyt se on totta, eikä pelkästään mun mielikuvitusta. Onneksi olkoon vielä kerran ja nautitaan tästä kirjasta. Ihanaa syksyä. Kiitos samoin. Kiitos kaikille. Nyt kun mä pääsen täältä vielä pois, niin se on seuraava taidonnäyte.